Itsenäisyyspäivä. Suomen itsenäisyyspäivää vietetään 6. joulukuuta. Se on vapaapäivä. Suomi itsenäistyi vuonna 1917 joulukuun 6. päivänä. Silloin Suomi vapautui Venäjän hallinnosta. Tänä vuonna 2021 Suomi täyttää 104 vuotta. Itsenäisyyden tärkeä tunnusmerkki on lippu. Suomen lipun sininen ja valkoinen väri kuvaavat maan sinisiä järviä ja talven valkoista lunta. Risti on kristinuskon tunnus eli symboli. Toinen itsenäisyyden tunnusmerkki on vaakuna. Suomen vaakunassa on leijona. Leijona on voiman ja rohkeuden vertauskuva. Itsenäisyyspäivään kuuluu monta perinnettä eli traditiota. Itsenäisyyspäivänä sytytetään kynttilöitä ja nostetaan lippu Tähtitornin mäellä. Helsingin tuomiokirkossa pidetään Jumalan palvelus. Presidentin linnassa järjestetään juhlatilaisuus. Itsenäisyyspäivän vastaanotto eli linnan juhlat. Vuonna 2021 linnan juhlat on peruttu koronatilanteen vuoksi.